Morjesta, mun nimi on Marko Panu. Mä oon osteopaatti, urheiluhieroja ja personal traineri. Ja mä toimin tällä hetkellä tuossa Lempovolleyn mies- ja naisjoukkueiden fysiikkavalmentajana. Ja tää on tietyllä tapaa mulle vähän semmoinen niin sanotusti ulostulo kaapista. Mä oon fyysistä harjoittelua opiskellut pitkään ja osin työn kauttakin sitä teen, mutta mä en ole varsinaisesti tehnyt fyysistä valmennusta. Ja nyt olen sitten lähtenyt tälle kaudelle mies- ja naisjoukkueisiin molempiin mukaan. Ja molemmat joukkueet menee tällä hetkellä tämmöistä omatoimijaksoa, mikä on niin sanottua peruskuntoa, perusvoimaa, peruskestävyyttä, mistä lähdetään sitten kesää tuonne kautta kohti nostamaan sitä painojen määrää, lyhentämään toistomäärää, lähdetään tekemään raskaampaa voimaa, maksimivoimaa niin sanotusti. Ja sitten kautta kohti kun mennään, niin tietysti kevennellään, että se hyppy sieltä lähtee ja lyönti lähtee kans liikkeelle. Semmoisia kuvioita tällä hetkellä. Joo, itsellä tosiaan peliurat lähtenyt tuolta Pohjanmaalta liikkeelle ja tänne päin eksynyt tuohon Tampereen Iskuvolleihin aikanaan pelaamaan liigatasolle. Siinä meni 5 kautta ja sen jälkeen sitten sen oman peliuran jälkeen olin tosi pitkään miesten lentopallon maajoukkueessa terapeuttina, hierojana ja näki sitä huippulentopalloa siellä niin kuin todella läheltä, kaikissa reeneissä mukana, punttireeneissä mukana, turnaukset tietysti, pelit mukana ja se on ollut hyvin opettavaista reissua siellä ja alkuun sieltä lähdettiin ihan suomalaisten hoivalan aikana ja sitten oli nämä kaikki peruuttot ja sammelvuonna aikanakin Puolan MM-kisat käytiin läpi ja hyvin erilaisia näkemyksiä lentopallosta, voimaharjoittelusta, kaikesta, mutta kiteytyy hyvin paljon siihen valmentajan itteensä, että miten ne esimerkiksi fyysinen harjoittelu, miten ne sen näki siellä silloin, ja sen mukaista se harjoittelu siellä sitten oli. Joo, ja sitten tuo nyt tässä Lempossa toi oma rooli tosiaan fyysisen valmennuksen puolelle, että katsoo vähän sitä tavallaan kokonaiskuormitusta yhteydessä niin kuin päävalmentajien kanssa ja siihen fyysiseen valmennukseen kuuluu tietysti toi voimaharjoittelu. Sen ohjelmointi, jaksottaminen, sitten kuuluu hyppy- ja loikkareenit, erilainen kestävyysharjoittelu, kaiken maailman vedot, siipiilutus ja muut, mitä siihen fyysiseen harjoitteluun kuuluu, niin ne on tavallaan meikäläisen vastuulla, mutta yhdessä päävalmentajien kanssa niistä jutellaan ja sovitetaan ne sinne sitten niin kuin treeneihin mukaan lajin kanssa sitten, kun se elokuulla alkaa, niin ne sinne jaksotetaan ja kausi saadaan käyntiin, niin siinä sitten varmaan jonkun aikaa semmoista vähän rauhallisempaa punttia voimaharjoittelua, mutta sitten joulutauko ainakin alustavasti puhuttu molempien kanssa, että siinä semmoinen panostus sitten taas tuo voimaharjoittelupuoleen ja sitten keväällään sitä pitäisi vasta niin kuin olla oikeasti parhaassa kunnossa, vaikkakin tietysti olisi hyvä olla tuossa jo kauden ensimmäisen pelien aikana jonkun näköisessä kunnossa, että päästään jollain tapaa liikkumaan.